Oletko sinä joskus pohtinut, että kuinka voisit toteuttaa tällaisia pyöreitä kuvia? Ja tällä videolla minä näytän sinulle, kuinka voit toteuttaa tämän. Nimeni on Sanna Döbert, olen brändäystylisti ja digitaalinen suunnittelija. Mä julkaisen YouTubessa joka tiistai videon, jossa mä jaan vinkkejä someen, markkinointiin, brändäämiseen, verkkosivuihin, kaikkeen mikä liittyy yrittäjän arkeen. Jos tahdot napata nämä vinkit itsellesi, niin tilaa mun kanavani. Olet varmasti monta kertaa törmännyt näihin pyöreisiin kuviin ja pohtinut, että kuinka näitä voi toteuttaa. Ja seuraavaksi menen koneeni ääreen ja näytän, kuinka voit toteuttaa tällaisen kanvan avulla. Siinä oli pikainen ohjeeni, kuinka voit toteuttaa kanvan avulla pyöreitä kuvia. Jos tykkäsit tästä videosta, niin paina tykkään nappia ja tilaa mun kanavani. Palataan taas seuraavalla videolla. Se on moikka!